places, everyone. No niin, tervistelle kaikille vaan ihmisille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa me pelataan noin toistoin kolmosta. Se on noin PSP-versio tästä pelistä. Ja eikä aloita vaan new gamea tässä näin vaan. Joo, katsotaanpas, että ei tässä myöskin mukaan Bass Advance, jos tässä on mukaan myöskin. Okei, okei. Mä palataan nyt tässä niinku tätä main storya. Ajatuksista oikein jotain täytyy Espanja, Ranska ja Englanti. Englanti, Ranska ja Espanja löytyy täältä jokin. Englanti otetaan sitä. Täältä vaiheeseen katsotaan näitä asetuksia, niin Taunus onnistui takaisin ja sitten vaan Ja tiitos kyllä niin paljon sitä Alien Escape, ja sitten saavutukset, mutta sitten tässä mutta mennään tänne Adventure Bookiin ja aloitetaan tänne Western Playtime, aloitetaan tämmönen sitten. Eli tää siis on se mitä niinku tässä ykkös on, nyt tää kolmas alkaa, tää kolmas aloituskohtaus niinku pelkästään nyt tänään. Ja mitä mä oon kuullut, että kolmasellisessa peli pelannut niinku... Niin tää on ihan hyvä lisäsi peli, tää on niinku... Ja toi... Ja mun peskemi ei ole tossa tekstin tiellä kumminkaan ja... ja sitten vaan aloitetaan vaan tätä näin niin... Aloitetaan vaan sitten tätä pelaaminen ja... Oottakaapas pikku hetki. Ei käy tämän emulaattorin asetuksista. Vähän näitä ohjelman asetuksia katsomaan kuntoon. Eikä niin palataan hetken kuluttua takaisin siinä. Okei, nyt toimii. Analogi ohjauksen niin tämä ohjelman on kunnon pistää niinku tonne noin, mutta nyt mä käyn niin näitä tällainen. Ja nyt se pitäis kyllä tätä nyt toimia. Okei, kiire ylös sitten vaan ja... Mikä niinku tässä on niinku toi joku... Kolmonen on hyvä leffa, mutta siis niinku kyllä se se nelonen on mun mielestä edelleen niinku se sarjan paras elokuva. Aivan ehdottomasti. Mä voin nyt tän saatana. Okei, missä kohtaa mennä? Tässä kohtaa, Okei.
Okei, hyvä, okei. No niin, sitten vaan. Okei, sitten tästä näin vaan mennään. Ja siis mä pelaan tätä peliä siis tota Xbox-ohjaimella. Xbox Series-ohjaimella, mikä pelaa tätä peliä niin kuin... Pelaan pleikkapeliä niin kuin Xbox-ohjaimella. Pleikkakin niin kuin käsikonsoli tuota peliä, niin kuin pelaan tätä Xbox-ohjaimella. Wow. Okei. Kontrollit tässä pelissä on kyllä ihan hyvät niin kuin ja... Okei. Okei, on näitä ämpäriä, on tuhat jaotilla. Tässä on tehtäitä, kun tuota mahdollisimman monta niinku tota. En mä tätä kumminkaan kaikki, niinku, jos niinku jää syömät, niin sitten jää niinku toi tuhoamat jotain niinku, niin sitten jää, että mennään tätä vaan niinku jo muutama kenttä niinku eteenpäin, mennään niinku tässä näin niinku. Okei, sitten vaan kiertää tänne näin. Wow. Okei, tota noin, niin sitten voit, että kitketaan tätä. Tota noin, niin okei, sitten tänne näin. Okei. Wow, se oli lähellä. Se oli lähellä, tota noin, niin tänne asema muuria. No voi nyt saatana. Okei, mulla olisi taita sitten vaatetta. Okei, mutta nyt joo, mutta nyt saa tarkoittaa. Tarkoittua tuohon, tai noin, niin. Okei. Ämpäriä tossa, että kun ne aina tää tynnyrät tossa noin ja... Okei, wow. Okei. Sitten vaan, wow. Okei. 21 ämpäriä on tuhattu. Okei. Onks tää? Ei oo. Okei, se on vaan. Sitten tää vaan eteenpäin, jatko tää vaan ja... Okei, sitten vaan, no okei. Vetää vivusta. Okei, sitten takaisin tänne ylös ja okei. Kontrollit tässä pelissä on kyllä ihan hyvät niinku, että
siis niinku, että ei ainakaan niinku, tässä on niinku, että hyvät kontrollit tässä pelissä niinku, niinku on tässä pelissä, että kontrollissa ei an... Kontrollissa ei oo mitään valittamista. Okei. Okei, kaikki on saatu kehittyä, mutta ihan se sama. Okei, joo, okei, wow. Okei. No niin, tämä leveli pelattu läpi. Okei, sitten no tota... Tässä pelissä tota... Okei. No siirrytään taas... Okei, no... Siirrytään pikkusen ylemmäs ottaa tota kameraa nyt tässä näin. Joo. Okei, sitten... It's when Woody told Sarge and the army men to find Andy's cell phone. Okei. Pidä tässä kohtaa kameraa. Okei. And he hadn't played with us for years. No, niin tossa kohtaa joo. Joo, okei, siitä toukolta nyt, kun se tiksi siellä pitkältä. Joo, okei. Joo. Joo, pitää tässä kohtaa tämä kamera. Okei, sitten on armeijan miehille vaan ja... Okei, no voititte, saatana. Okei. Mä en kauan sitten tätä videota leikkele, että niinku, että... Aika sukat niinku raakana tätä, niin tämän videon mä otan, kyllä tää vähän tuo, eli tää niinku... Vittu! Okei. No, okei, hyvä. Okei, näistä tiputaan ihan sitä, että alun hyppäilystä, näkö sitä, että pystytään vaan hyppäämään. Okei, sitten vaan, ja okei, seuraavaksi tonne noin, okei. Okei, alas ja... Okei. Okei, sitten voi jatketaan ja... Okei, ja... Okei, sinne pitää mennä, okei. Kyllä nää kontrollit ottaa noin, niin toimii niinku, että... Niinku, että ne tekee siin... Niinku, että nää, Että nää kyllä tottii todella hyvin nää kontrollit, että... Niinku, että tätä ei mitään voi tuossa kontrollissa, ei kyllä ole. Ei kyllä ole, että täällä ei mitään niinku... Mitään niinku valittamista näistä, näissä kontrolleissa. Ei kyllä niin kuin ole. Okei, sitten voi jatki täältä noin, niin täällä näin ollaan ja... Okei, tätä pitää vaihtaa. Okei, tätä pitää varoa, okei.
Oké. Maar waar is de satana? Pito. Oké. Pito. Oké, wow. Kaat ihan oikeesti. Vittu! Vittu! Noin, okei, ja noin pääsi. Tästä noin ja... Okei, no olihan nyt siinä. Okei. Ei mun... Vittu mä oon iätty. Okei. Jee, okei, nois. Aina toivottavasti on ollut, että voi olla tätä. Okei, noin, sitten mennään. Alas. Okei, noin hyvä. Okei, ja sitten vai, okei. No, Okei, tää tuo varovana. Vittu. Mä just sanoin, että tää tuo varovainen, ja sitten mä itteen noin. Varovainen. Mä voititten, saatana. Oikä sit kaapa. Okei. Vittu! Pääsin tätä noiden. Okei, sitten vaan. Okei. Okei. Okei, sitten takas tonne. Takasit, että on noin tonne tehneen ja... Okei.
Get your pen. He decided to take Woody with him and put the rest of us in a garbage bag. We didn't know, but Andy was going to bring the garbage bag we were in up to the attic. Before he could, his mom put us out on the curb by mistake. Okay, keep cool, okay. Thanks to my Mä pelaan niinku noita muita, tai niinku pelejä, mitä se niinku mukaantuu tässä näin niinku. Mä pelaan niitä omalla videolla niinku, ja sitten tuolla kiinnostaa niinku, niin mä pelaan niinku, jonkin tietty pistä sellaista, niin mä pelaan tota noin, niinku, eri videolla sitten niinku. Pitäis olla jotain muita, mutta pitäis oikein sitä tähän, niinku tähän, niitä on tähän main story. Okei, nyt päästään pelaamaan bassilla, okei, nice. Okei, nyt pääsee pelaamaan bassilla ne olis, okei. Okei, mutta löytyy ne kaikki, okei, sillä lähdetään vastaan. Okei, tässäkin on sotaa niinku tota niin tehty, okei, mikä nyt noin tuossa näin? Kyllä se on kaikkein raskaus, no mun tiesä vaan. Okei. No mun jatketaan sitten vaan, kiitetäänpä sitten vaan, okei. Get to the car. I know where we're going. Okay. Sit the word. Okay. Because it's not what we all said to turn the bone, yeah. Okay. That was close.
No, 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 okay, no, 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 yeah. Okay. I better check out the kitchen. Okay. Sorry about that. Siivoja vaan oli tota noin niin. Okei, auton avaimet, okei. Aani kyllä toimii checkpointteja, tota noin ne auton niinku auton avaimet, okei, hyvä se niinku. I'll take that. Okei, tuohon, okei. Okei, sitten vaan, okei, no. Mä tänne sutan nyt, vaikka niinku käymään niinku. Okei, sitten vaan, otapas. Kiipeämään ylöspäin. Okei, hei. Okei. No, voisin nyt tänne. Saatana. Okei, sitten vaan. Okei, tuo Jesse, okei. The most important thing is, we stay together. Okei, Jesse käyt jokimassa, okei, 2/6, okei. No niin, okei. Ah, tää mä olin jo. Joo, olin jo, joo. Okei. Perhaps I could use this. Mä voin tarvita ulos täältä tänne. Okei. No mä nyt en saakeen sentään. Mitä vittua?
Välit litsas. No, okei. Pelit glitsas äsken. Okei. I'm sure I can do something with this. Pelit. Peli kiitos äsken. Okei. Fantastic. No joo. Okei, no niin, joo. Joo, musta tuntuu, että tosta ikä leijua yli. Kokeilla tota leikimistä. Noin, päästi yli jo. Okei, nice, okei. Sitten vaan tänne näin, ja tuota noin tosta noin, jee. Okei, ja okei. Okei, no niin. Tuo sitten toi reksta tää noin, ja pelastettu, okei. Okei, sitten vaan, ja okei, tuolta kohdassa. Okei. Okei, sitten vaan vielä. Eiku niin joo. Niinku toi napakin pyyä, niin joo. Niin joo, napakimpi tota noin, se pitää vielä. Niin se on napakimpi, mikä pitää vielä pelastaa. Okei, sitten vaan. Okei, avataan toi tosta noin, joo. Okei, ja start löytyy. Okay.
Okei, no niin, kiitos, ylös jo. Okei. Okei, no niin, okei. Okei, joo, joo, mennään tästä ja sitten... okei, se tätä löytyy. Okei, okei, joo. Okei, Vittu. Vittu oikeesti, okei. Eteenpäin. Ah. Okei, tää on minipeli, joo, ei nyt enää vaan. No, okei, en halua. Joo, ei vaan. Mennään seuraava neljä pelissä. Ja joo. Ja katsotaan, että miten se menee. Niin kun mä joutu sinne. Ja päiväkotiin ja... Päiväkotiin, niin kun ne on joutu sinne päiväkotiin ja sitten tota ne... Budi on täällä vielä Budi on täällä tota ne täällä ja tää... Täällä asunto, niinku täältä asunnon sitten tää kämpillä vielä, koska... Ei. Mikä ne on luulee, että Budi petti noin niinku... Ne luuli. Okei, hei. Vittu. Okei.
Okay, Woody, just don't get spotted. Okay, hit the bahuta. Okay. No, they didn't hit with the bomb. Okay. Shit, the bar. And now, pass it to the pain. Yo. Okay, sitten voi tosta noin ja... Okay. Mä voin nyt tehdä. Okay, ja... Okay. Vittu. Okay. Okay, no, no, nyt tän. Please.
aivan sanottu ja tuttu. Huh. Jos olisi vielä avata tätä tutateessa checkpointita, niin se olisi ollut uutta. Okei, noin hyvä joo. Hyvä joo, okei, jee. Okei, oota toivottavasti noin joo sitten. Voi mennä sitten, näytään siitä tuonne sisälle joo. Okei, jee. Okei. Ai. Okei. Mulla on yksi kautta, se on joo se sanoo. Okei, noin. Hyvä, okei. Hyvä, ja... Noin, yeah. Okei, odotan toivosta. Minä tuosta sisään ja... Jee, okei. Okei, tuolla ulkopuolella, okei. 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 Vettä. Okei, no niin sitten vaan tosta noin ja... No voi nyt saattaa, mitä on näin vaikeeta? Vittu! Joo, tää video oli nyt tässä näin, että jos tykkäsit tästä, niin tykätkää. Jos et tiedä kautta alta, ja jos te olette nähneet näistä, niin tässä niin on, tai ainakin tuossa on tästä yhdessä minipelistä, mikä mulla äsken avautui, niin jos olette nähneet siitä videoa, niin käytäkää ilmeisesti kommenteissa, mutta eikä se mitään muuta, että jos ensi video se olisi, morjens!